Salmen Ai toimistoon. niin, sulla ei avaimia. No ei oo, ei. Kiitän. Annettiinko lupaa tulla? Tullin minä jo. sanoin. Sori, Niin. minun mukaan. Joo. Mä sain ruudulta aika pahaa palautetta, sanotaanko näin. Sitten otetaan hänet tähän mukaan. Ai vittujen kevät. Joo. Se on aika raskauttavaa palautetta tuolta ruudulta. Jaa. Mitä on tullut tehtyä, haluatko omin sanaan kertoa? No siis se oli Laine se lippaan siihen siviiliin, mä näin sen. Joo, tällaista toimintaa ei missään nimessä sallita täällä. Ymmärrät varmaan itsekin minkä takia. Et virkamerkki ja virka-aseen voit jättää siihen pöydälle ja avaimet. Ai niin, ja tosiaan ruudulta terveisiä. Ja mitä vittua? Joo, lähde vaan perään. Ja voi perkele. Suosittelen lyömään, saat luvan. Kiitän. Sori.